Tervetuloa, mä oon Jasmin ja nyt mä esittelen, kun tässä on meidän poikinhuone. Tässä on nyt työpöytä, tässäkin on niin työpöytä. Täällä on nyt vaatekaapit, mä oon pikaisesti näiden, ne on tässä VV6-koulussa. Ja ne on pelaa siinä. Täällä on nyt kaikki jutut, näin. Täällä on tää, ja tuolla on itse sänky. Tässä on meidän keittiö, täällä on meidän jääkaappi, sitä nyt aika nopeasti kiire. Täällä on niin mun, täällä on joo. Tää on kuitenkin meidän yhteiset, tuolla asiat. Täällä on jotain, jotain tietoja. Noin, kattokaa, täällä on jotain hienoa. Kaupaa. Voi pistää emmiksi sieltä. Nyt pitää keskittyä. Tässä on meidän on. Tässä on toinen peli. Joo. Tää mun mielestä kun meni rikki on tossa. Se meni siellä rikki kun me tultiin tähän jo. Tässä on meidän älkää katsoa tällaista. Joo, meidän suihku hieno suihku. Tässä on meidän Jasminin. Tai mä otan sen niin. Ja niin poikaystävä on tää. Mun poikaystävä. Tässä on mun kello, tai tää on niinku mun puoli. Tää on mun vaatekaappi. Täällä on Kennin vaatekaappi. Tää on nyt mä laitan sen VV6 vai VVU, sen ikinä muistata. Joo, tää on vielä vähän pahvilaatikkoa.